Heipä hei! Ja pitkästä aikaa piin mässyperjantai. Mitä tänään sömme piin mässyperjantaista? Te tiedätte, koska te näette sen tosta alhaalta. Minä tiedän sen, koska minä teen tätä ohjelmaa. Joten pidemmittä puheita. Se on Marapuun Kugi Eli. Ja huomatkaa, se on nyheet. Ja meidän Sviiden Fransvärje. ei anneta sen kuitenkaan välittömästi aiheuttaa sitä, että me kohtaisi tätä tosissaan. Tämä on nimittäin suklaata, jossa keksi taikina paloja. Miltä se maistuu? Se maistuu sokerilta, kaakaovoilta, kaakaomassalta, herajauhelta, rasvattomalta maitojauhelta, voi öljyltä, heratuotteelta, joka on suluissa maito. En tiedä minkä takia ei voinut sanoa maito vehnäjauho, kosteuden säilyttäjä, glyceroli, emulgointiaine, sojalesetiinit, riisisiirappi, kookosöljy, aromit, vähärasvainen kaakao. Suola onpa syvä, että siinä on vähärasvaista kaakaota, koska, koska muutenhan tämä saattaisi olla jopa epäterveellistä. Mutta avataanpa se ja katsotaan, mistä on oikeasti kyse. Näyttää näyttää perusmarabuun suklaata, mutta siellä on sellaisia, no itse asiassa tosiaan näy, täällä on muita kohtia, joissa näkyy, että siellä on tällaisia biittejä. Maistetaan. noi keksipalat kyllä häviää tänne aika hyvin. Ne tuo enemmän, enemmän niin kuin koostumusta kuin makua. Ainakin mulle. Mä en oikein osta tätä Amerikasta ja, ja mä luulen, että täällä päin Ben Jerrysistä alkanut juttu, että hei, laitetaan keksitaikinaa kaikkeen. Mm piparitaikina voisi toimia, koska piparitaikinahan on sellaisenaankin hyvää. Mutta sitten mä en myöskään tiedä, että millaista tämä on tämä taikina, mikä näissä on, koska, koska tota noin, teotas, mutta sitten se ei ole kananmunaa, mutta eikö usein taikinoihin tuu kananmunaa ja sitten sitä ei voisi tarjoilla raakana, niin sen takia se ei ehkä maistu silleen oikeasti ne ei koskaan maistu siltä niin kuin oikeasti. semmonen, jos vetää se pienen biitin taikinaan, niin miltä se maistuu. Ää, ei huono. Ää, marabun suklaa on mun makuun vähän turhan makeata verrattuna Fazerin vastaaviin. Mutta ihan ok. Ostan koodestaan tuskin ei. Mutta, mutta nyt osaatte itse päättää, että haluatteko itse ostaa, koska tehän olette nyt kokeneet tämän ihan yhtä hyvin kuin minäkin.